Miksi tehdään huumeita? Noin. Ja vielä kerran vittu noin. Magista voimaa! Minä saan tästä paljon rahaa. Kuka helvetti sinä olet? Tohtori Seksi tietenkin. Voi helvetti! Mitä helvettiä tällä tapahtuu? Löytyi joku huumelaibra. Ui, karkkeen! Älä ota niitä, ne huumeet. No voi helvetti. Meidän pitää ruveta myymään näitä. No totta, Mooses! Hei sinä! Mitä asiaa koskee, saatana? Olisiko sulla myös pillereitä? No totta, Mooses. Yksi pilleri jos vitosen. Kiitos kaupoista.